tullaan katsastelee tänne Kankaanpäähän, niin saa myös lähestyä. Joo, mut mä en oo kyllä Kankaanpäästä. Mistä sä oot? Mä oon Isojoelta. No mut täällä on nyt tänä iltana, tänne vielä vaan ehtii. Eli haku on päällä, eli ei oo mitään exit-kylttiä, vaan ehkä enemmän niinku kuin inside. Aivan just silleen. Hei, tämmönen juttu. Sun pitäis nyt tälle kameralle kertoa, että minkä takia sä olet tämän keskiviikon kuumin kissa täällä Kankaanpäässä. Vaikka sä et Kankaanpäästä olekaan kotosi, niin anna hyvät perustelut, niin noi tuolla kotikatsomoissa voi sitten tehdä pähkäilyt kaikki teidän 3 kuultua, että kuka teistä on kuumin. Sä oot ainakin ihan kuuma näin fyysisesti, mutta kerros noin muuten. Tää on aika paha oikeesti. Tää on tosi paha, mut ehkä... Mä just silleen, että mun kanssa ei tarvi kenenkään puhua mitään. Et mä oon silleen, että jos on semmonen niinku hiiliset jätkät sopii niinku tosi hyvin silleen, että niitä ei tarvi puhua mitään, kun mä puhun oikeesti koko ajan. Sit mä nauran koko ajan, niin sit kaikki luulee, että meillä on tosi kivaa silleen, että niinku ei tarvi mut kuin hengaa siinä vieressä silleen. Sanotaan näin, että mä veikkaan, että jos sä saat vaatteet pois, niin siinäkin on aika vaikea puhua. Hei, meillä on kuitenkin sulle yksi tehtävä. Me annetaan se aivan tuota pikaa. Me ottaa tonne penkille, me mietitään sillä välillä joku kiva tehtävä sulle. Tänään on kuitenkin aprillipäivä. Mieti samalla, että mikä olisi sun semmonen aprillipila, minkä sä tekisit jollekin pojalle, niin katsotaan mitä sä keksit. Hei, onne taas kisaa, katsotaan lähteekö palkinto taas sulle. Sitten, täältä näin. Neiti numero 2. Tervehdys. Sanos vielä katsojille, mikä oli sun nimi, jos se meni ohi. Anni-Kaisa. Moikka moi. Hei, nyt pitäisi kertoa, oot sä Kankaanpäästä kotosi? Olen, joo. Eli oman kylän tyttö. Kerros mulle vähän millaisia on kankaanpääläiset tytöt. Mä oon ekaa kertaa täällä näin, niin miten niitä pitäisi lähestyä? No sillain tosi herkästi, sanomalla moi ja mitä kuuluu. Jahas, eli semmonen toimis. Kerros mulle niinku semmonen juttu, että pitääkö Kankaanpäässä poikien lähestyä tyttöjä vai mahdollisesti niinku onko tytöt rohkeita täällä niinku Pohjanmaalla yleensä, että ne lähestyy poikia? Joo, siis mitä? Niin, että pitääkö poikien lähestyä tyttöjä vai pitääkö odottaa, että tytöt lähestyy poikia? No mieluummin tytöt lähestyy poikia. Se on parempi keino. Oho. Oot sä semmonen rohkea tyttö, että mites jos sä lähdet lähestyä poikia, niin mitä sä niinku heität ensimmäiseksi iskulauseeksi? Sano vaan, että moi mitä kuuluu. Se toimii. Hei, sama juttu sulle. Mene tonne penkille miettimään. Tänään on aprillipäivä. Mikä on sun aprillipila? Mä keksin sulle joku kivan tehtävän tai katsojat keksii, niin katsotaan mitä sulle tulee sieltä. Täällä on, mulla on hirveän hyvä tuuri, nimittäin joku on mun takamuksessa kiinni. Tuus kattoo täältä näin. Moikka. Mulla on ehkä yksi Suomen huonoimmista pepuista, mutta sä oot silti siinä kiinni. Kerro vähän, oot sä humalassa vai mistä se johtuu? Mitä? Mulla on yksi Suomen huonoimmista pepuista, mutta sä oot siinä kiinni, niin kerro vähän siitä. Ei sulla ole kiva peppu? Onko? On joo. Tässä on deittiskava menossa, niin mä haluaisin tietää, että miksi te ette tytöt on deittiskava. Tuultais, että me päästäis. Jos me pidettäis tänä iltana joku näköinen pikkunen deittiskava, niin kerro vähän niinku, mitä kankaanpääläisille tytöllä on tarjolla näin etelän pojalle. Siis tosi kivoja tyttöjä, joo. Tällaisia fiksuja, älykkäät, hyvän näköisiä. No sitä mä en kiellä kyllä yhtään. Kaikki lisäksi niin runko on siinä kunnossa, että toi sulattais juustoleivää kaukaa. Hei, me pitää oikein hauskaa iltaa kaveris kanssa. Katsotaan, jos nähdään myöhemmin. Okei, kiitos. Hei! Mut hei, palataan deittiskavaan. Meni vähäksi aikaa silleen, että mitä ihmettä. Mut hei, mitä ihmettä show ja Iiro Seppänen. Täältä löytyy neiti numero 3. Moikka moi. Jos katsojat meni ohi, niin sanoppa vielä sun nimi. Krista. Moikka, moi Krista. Hei, kerro vähän pulssibileet ekaa kertaa Kankaanpäässä. Mä oon ekaa kertaa Kankaanpäässä. Mua kiinnostaa tietää, millaiset on kankaanpääläiset tytöt? No, mä en kauhean hyvin tunne kankaanpääläisiä tyttöjä, mutta tuolta isojen suunnalta niin paljon. Sä oot tullut kans Isojoen suunnalta. Onks niinku kankaanpääläisillä isojokelaisilla jonkunnäköinen niinku taistelu keskenään, niinku, että kumpi on parempi bilekaupunki? Täällä on vähän niinku molemman kaupungin ihmisiä tänään paikalla. Tuskinpa kuitenkaan, kun kattelee sitä Isojokea, niin tänne me tullaan aika usein. Me saatiin äsken kuulla, että kankaanpääläiset tytöt kuulemma lähestyy poikia eikä toisinpäin. Ja paras tapa lähestyy äärimmäisen herkästi. Kerro vähän, miten Isojoella lähestytään poikia. Pitääkö siellä poikia lähestyä poikia vai? Tai sitten ihan miten vaan? No ehkä se on vähän niinku molemmin päin kuitenkin. Sun pitäisi perustella mulle nyt, että minkä takia juuri sä oot tämän illan kuumin kissa teistä kolmesta täällä Kankaanpäässä. Niin kerros vähän niinku mikä on semmonen sun bravuri ja minkä takia sä oot tän illan kuumin tyttö. Sen lisäksi, että sä hohkaat lämpöä, mutta näin. Ehkä sen takia, että jos mun kanssa vietä aikaa, niin meidät aika paljon.
Hei, mä teen semmosen jutun, mene tonne penkille istua, mieti joku kiva aprillipila, sen jälkeen me keksitään sulle joku kiva tehtävä, joten mene sinne odottaa, me palataan aivan tuota pikaa teihin deitteihin. Hei, me tultiin tänne Kankaanpään ravintolaan. Kankaanpääläiset ensinnäkin, mä annan kaikille vihjeen, ne herää tosi myöhään. Nimittäin me oltiin täällä joskus 11 takaa, tää ravintolassa ei ollut ketään. Nyt yhtäkkiä tuppa täynnä, kauniita naisia, komeita miehiä. Mä oon ihan sanaton. Tiina on tuolla keksimässä. Joo, sieltä kivasti lähtee tuleekin viestejä. Siellä sanotaan jo, että D2, vau ei tarvii muuta. D2, sä oot ihan mielettömän kaunis. Mut on sentä nukkunut sen vieressä. Jaahas, nukuttu vieressä. No ei siinä mitään. D2, vau ei tarvii muuta. Sieltä tulee näköjään D2 kovasti viestejä. D1 on sen takia paras, että se on seksikäs namupala. Kyllä. Jotain sä huutelit mun korvaa, vai läähätitkö se vaan? Ei, mä yritin nopeasti lähettää. Hei, mun pitää tietenkin kysyä tytöiltä, ja tämähän tietenkin ratkaisee kanssa sitten tähän äänestykseen. Tuolla lähetettiin viestiä, että jaa, ole ystävällinen, me kohteliaasti ottamaan tytöiltä selvää, että mikä on niinku isoja ja Kankaanpään alusvaatemuoti. Et halusitteko te ihan vähän näyttää, että millaisella niinku varustuksella tänään lähdetty liikenteeseen? Ujoja tyttöjä. No ootte sitten keksinyt, että millaista aprillipilaa te keksisitte jollekin kivalle pojalle? Sekin oli kyllä aika paha, ei ihan vielä on niinku tullut selväksi. No mites sulla? Onko sulla mielessä mitään? Ajattelin jekuttaa sillä, että lapsia on tulossa tai jotain. Tiedätkö, mun mielestä toi olisi kanssa aika hassun hauska. Ei muuta kuin älkää vaan pistäkö sellaista viestiä tulemaan, vaan saattaa olla, että mä lasken alle. Mites sinä, Neitokainen, siinä Ansku? Kerro vähän, tuliko sulle mitään aprillipilaa mieleen? Toi on aika paha oikeesti. Nyt kun pitäisi olla oikein semmonen niin tosi paha, niin nyt ei tuu mitään mieleen. Ok. No mut hei, viimeinen tehtävä, mikä ratkaisee sen, että kuka teistä on kuumin kissa. Mä näen kaikki näkee itekin päälle päin, että te ootte aivan hekumallisia tyttöjä kaikki. Niin teidän kaikkien pitää suorittaa yksi yksinkertainen tehtävä. Mä voisin vaikka ensimmäiseksi neidille, no Ansku, aloitetaan, sä oot numero 1, tuus tänne näin. Yllätetään joku poika oikein niin kuin, heti kun mä näen jonkun pojan tuolla, joka ei kato tänne. Tossa keskellä tanssilattia tuonne äärettömän isokokoinen mies, näetkö hänet? Joo. Se on katso Onks, no mutta ei sillä mitään väliä. Mene tuolta takaa ja käy purasemassa häntä korvalehdestä. Onnistuuko? Joo. Ja näin, katsotaan miten Neitokainen suorittuu, kuinka yllätyksenä tää tulee. Ok. Hyvin suoriuduttu. Sitten otetaan tästä näin heti neiti numero 2. Tuossa on toi mustakkapaitainen poika, joka juttelee tummella hiuksilla. Sun pitää käydä puraseen häntä takamuksesta. Ole hyvä. Kyllä. Sitten on vielä neiti numero 3. Sulle keksitään semmonen tehtävä. Tuutko tähän ylös? Tää kaveri, joka tanssii tässä, tää valkoinen paita ja mustat hihat. Mene tuolta yllättäen ja nuolase hänen poskeaan. Ei muuta kuin suorita nopeasti tehtävä. Nopeus palkitaan. Katsotaan kuinka hän tekee tämän tehtävän. Näin, aivan loistavaa! Sen lisäksi, että kaikki neidit ovat äärimmäisen kauniita, te huomaatte saman tien, että kaikki on pelinaisia. Te ette arvaakaan millaisia tehtäviä mä aion kertoa ja antaa heille heti kun tää ohjelma loppuu. Nyt kuitenkin teillä on minuutin verran vielä aikaa äänestää. Onko se D1, D2, D3? Kuka heistä on paras? Kuka on Kankaanpään kuumin kissa? Muistakaa perustelun perään, nimittäin paras perustelu palkitaan. Okei. Sieltä tulee D3 ja D1. Tiina, sun housut on kuulemma pepusta auki. Aprilia, mä näin sen viestin. Mä oisin jo melkein ollut valmis kurkistaa peilistä, että apua niin.
Mikä siinä on, kun ette mun viestiä kukkare? Ihan kaikkia viestejä me ei valitettavasti täällä pystytä pongailemaan, mutta parhaamme teemme, että niin paljon kuin vaan niin kuin ehditään, niin lueskellaan. Mun täytyy ottaa iso respekti. Tytöt suoriutuu äärettömän hyvin tehtävistä. Siellä vähän haukattiin korvaa, siellä vähän nuoltiin poskea, purrottiin pepusta. Kysy, onko nämä niinku tämmöisiä normaaleita kankaanpääläisiä tapoja, miten täällä neidit käyttäytyvät? Mulla jäi vähän meni ohi tossa, että kuka teki mitäkin, mutta ei se mitään ehkä selviä tässä, kun mä käyn jututtaa. Katsotaan, mitäs tytöt, tervehdys. Saanko mä istahtaa ihan sekunniksi tähän sun viereen? Tähän me mahutaan me pikkupeppust. Hei, teillä oli tossa vähän hommia, niin että kuis meni? Sä jouduit tekemään tuolla pikku tehtävää. Joo, oikeesti ihan hyvin meni. Mä en huomannut, mitäs teit? Mä purrasin yhden jätkän korvaa silleen. Mut se oli niin helkkarin pitkä, että mun piti sanoa, että kyyristykkä vähän. Onks toi niinku normaali tapa täällä lähestyä miehiä? Eipä juuri. Mä oon yleensä se, joka on tuolla nurkassa silleen tosi niinku silleen, älkää huomatko mua. Mut tänään on vähän semmonen niinku eri päivä vissiin. Eri päivä vissiin, mut voi sitä käydä pikkasen nipistää korvasta. Ei se nyt paha juttu ollenkaan. Ei. Mä luulen, että miehet tykkää. Toivottavasti. Ainakin tää kyseinen kundi oli varmaan ihan onnensa kukkuloilla. Mut ei mitään, katsotaan miten sulle tulee käymään tässä deittikilpailussa. Ei muuta kuin viestiä vaan, sitten 17263 on edelleen numero, sinne vielä ehtii hetken aikaa niitä laittaa. Tosiaan tällä kertaa käytiin vähän tekemässä pikku tehtäviä tuolla. Mä voisin kysästä vielä näitä muiltakin tytöiltä tietysti, että mitä siellä tapahtui. Moi, mitä sä kävit tekee? No mä purrasin yhtä poikaa pyllystä. Auks, lähtiks pala irti? No melkein. No mitä se kundi tykkäs siitä? Mitä? Mitä se kundi siitä tykkäs? En mä tiedä, katso tosi pitkään ainakin. Toivottavasti pojalla ei jäänyt kauheat puremajäljet pyllyyn. Toivottavasti silleen tyttöystävä se voi vähän ihmetellä nimittäin huomenna tai miksi. Ja sullakin kaikki hampaat tallella, että ei ollut mikään ihan teräspylly. No joo, ei ollut. Ei ollut, mutta hei, tässä oli meidän deitikilpailija numero 2. Hän kävi peppua haukkaamassa kundilta. Mikäs siinä? Miksei? Voihan sitä sillä tavalla pikkasen napostella. Mitäs sun tehtävä oli? Mä nuolesin yhtä jätkää poskelle. Ai, sulla oli tommonen vähän herkempi taatsi. No mitäs se kundi tykkäs siitä? Kyllä se vissiin tykkäs. Vissiin tykkäs. Sä et jäänyt paljon kattelemaan ilmeisesti. En mä kauheasti viittinyt. Mut mitä sä oot mieltä? Voiko tollain lähestyä jotain tuntematonta miestä? Tommosella hellöllä pienellä suukottelulla? Ehkä se sopii jollekin, mutta ehkä se ei oo ihan mun tyyli kuitenkaan. Niin et normaalielämässä et noin lähestys? En. No mut hei, hyvä, että tänään oli pilkettä silmäkulmassa ja teit sen tänään meidän vuoksemme. Kiitoksia. Hän on siis meidän esitoisia kuin deittikilpailija numero 3. Mä pääsen täältä tyttöjen luota pois. Mut hei, jo terve! Kyllä. Mulla on ilo ja kunnia. Mä kävin tossa nopeasti soittamassa Pasilaan. Äänestys on nyt päättynyt. Käännetään tänne päin, niin mä saan kaikki neitokaiset tähän näin. Mun täytyy ensimmäiseksi sanoa kaikille tytöille, että jos neiti numero 3kin, tää mennään ihan kohteliaisuus. Monessa kaupungissa ollaan oltu, mutta ehkä näin tasokasta ryhmää ei ole vielä kertaakaan ollut. Joten kaikki ansaitsee jonkunnäköisen palkinnon. Kuitenkin vaan yksi voi voittaa. Keksitään 2 muulle sitten jotain kivaa. Voittajalle lähtee Insidereiden vuosikerta sekä tämä Pulssi Vol 1 soundtrack, millä voi sitten niinku hengailla tuolla autossa ja näin päin pois. Eniten ääniä tässä kilpailussa sai neitokainen, jolle maistuu perse. Eli neiti numero 2, onneksi olkoon! Sinä olet tämän Kankaanpään tämän keskiviikon kuumin kissa. Ei muuta kuin me pitää hauskaa. Tässä on sulle Pulssi Vol 1. Insidein vuosikerta tulee sitten kerran kuussa aina postista. Hei, mä kiitän kaikkia tyttöjä. Menkää pitää oikein hauska ilta. Sulla on jo auto ja sulle me keksitään jotain kivaa. Me jatketaan viestien luvulla täällä näin. Olette loistavia, ihania. Moi moi. Nyt tanssimaan, menkää heiluttamaan noita ihania kankaalaisia ja isojokelaisia sämpylöitä. Ja mä en tiedä, miten mä oon ajautunut polvilleen. Mitä täällä oikein tapahtuu? Heti kun mä silmä välttää, niin sä oot siellä polvilla. Ei kun mä itse asiassa just kysyin itseltäkin, miten mä oon jälleen kerran ajautunut polvilleen. Se on sillä luontainen tapa sulle laskeutua polvilleen. Otetaan vielä viestejä tähän loppuun. Menet Tiina tanssiryhmän mukaan hetkeksi. Ja siis mä voisin mennä tuonne taustalle, mutta mä luulen, että ehkä mun ei kannata. Antaa ammattilaisten hoitaa toi homma, mä keskityn muuhun. Nyt tuli kova. Eihän siellä ole yhtään kunnon tanssia, vaikka mä olen 58 vai vetäisin pisimmän korren. Koska vaan Hessu Joensuu. Hessu Joensuu rulees kyllä ehdottomasti. Tiina, pure mua terveisiin repaan. No en mä voi purra tälleen. No virtuaalisesti mä voin purra sua, mutta sun pitää tulla paikan päälle joskus
meikäläistä kattoo, niin katsotaan, jos me vaikka vähän puras. Mä saan kuulemma puraisut kaikilta lahtelaisilta. Toi törkeä hiukset, okei, joo. Ei musta saa hyvän näköistä tekemälläkään, varsinkaan parturi saksilla. Hei, lahtelaiset yökyöpelit, kaikki siellä. Ei mun teidän puremisilta jäisi mitään jäljelle. Mut jos te ootte yhtään niinku sen henkisiä, kun Tiina on, niin Tiina tulee perjantain Lahteen, niin ottakaa silloin hampaat käyttöön. Kaikki jäli. Jahas. Nonni. Tää Sakari saa kuulla tän jälkeen kyllä. Vähän noottia, täytyy sitä vähän opetella taas. Pistää aisoihin toi Jaajo sillä aina rupee tähän aikaan yöstä toi ote lipsumaan. Mä tuun vähän häpeilemään tänne näin. Kuin sulla nyt tollain pääs lipsahtaa? Mä en tiedä. D2 olisi saanut voittaa, se oli kaikista paras. D2 voitti jo auton, se oli aika seksy. Jaajo, tuu mun viereen Lahteen, niin saat purasut kaikilta yötyöläisiltä. Onks teillä enemmänkin siellä yötyöläisiä? Ehkä siellä on asuntola, tai sit mä vaan ymmärrän tätä viestiä. Toi mukava, kiva, oot laittanut aika monta mukavaa viestiä sieltä jo. Kyllä mä oon bongannut, mä oon vaan unohtanut. Terve. Kiva, että olet mukana. Me Tiina, lähetä Intti-pojalle lentopusu, oot ihana, terveisin Mikko. Ei muuta kuin Mikolle, nyt lähtee lentosuukko valmiina siellä vastaanottamaan. Toivottavasti tuli perille. D3 katos johonkin, mä en voi käydä kertomassa, että se on unelmien nainen, mutta kerro sen lähetyksen jälkeen. Ama. Ok, mut hei, ei kai tässä mitään sen tärkeämpää. Ylihuomenna perjantaina Kuusamossa on Pulssi sekä sitten tietenkin Nightclub Starlight Lahdessa. Kuusamon baarihan on tietenkin legendaarinen Fiona, mun muistaakseen. Siellä ollaan, joten Kuusamo, olkaa valmiina lauantaina Kemissä ja lauantaina sä oot Karkkilassa. Mahdollisesti. Sulla on lauantaina karkkipäivä jokaisella karkkilaisella pojalla. Muistakaa käydä mtv3.fi kautta Pulssi katsomassa milloin ollaan teidän kaupungissa, koska me ei aina muisteta paikkamääriä, ravintoloita ja muita, mutta me aina pidetään teille tykkibileet, kun ollaan teidän kaupungissa. Tulkaa kaikki paikan päälle. Jos te haluatte lippuja tonne bileisiin, niin käykää radiosuomivo.fi. Siellä kirjoittakaa mulle, että mistä kaupungista olette, niin mä soittelen teille tuolta lähetyksistä ja toivottelen teille hyvää iltaa ja tietenkin hauskaa biletystä. Muistakaa kuunnella aina keskiviikkoisin ja perjantaisin 10-12 Radio Suomi taajuudella Pulssiklubia. Eikä tässä kummempaa, Kankaanpäivä rupeaa pikkuhiljaa vaikenee, mutta kuinka pitkäksi aikaa? Ainakin TV-ruudusta vaietaan, mutta me jatketaan kemutusta täällä ihan loppuun asti. Mutta ei muuta kuin hei, kiitoksia taas jälleen kerran ja nähdään sitten perjantaina jälleen kerran. Ei muuta kuin hyvät työt, kauniita unia. Hyvää yötä.